Moikka! Mä ajattelin, että mä tuun tänään puhumaan siitä, miten se vaikuttaa meidän elämään, miten paljon me rakastetaan itseämme. Eli se, millä tavalla me puhutaan itsellemme, kun kukaan ei kuule meidän pään sisällä. Miten me ajatellaan meidän onnistumisista ja asioista, mitä me tehdään. Ja myöskin, miten me puhutaan itsestämme muille ihmisille. On paljon ihmisiä, jotka puhuu todella rumasti itsestään. Ja sitä voidaan ajatella ehkä meidän yhteiskunnassa jotenkin semmosena, että no se ihminen on niinku sellainen vaatimaton tai nöyrä, mutta siitähän ei todellisuudessa ole oikeasti kyse. Jos sä puhut itsestäsi rumasti, jos sä oot ittees kohtaan todella, mikä se sana on, todella niin kuin vaativa tai tuomitseva, niin silloin sä oot sitä myös muille ihmisille, koska kaikki mitä me tehdään itsellemme, me tehdään myös muille. Ja sen takia se, miten tuomitsevia me ollaan itseämme kohtaan, millä tavalla me puhutaan itsellemme itsestämme, niin sillä on ihan valtava merkitys siihen, että miltä sun elämä näyttää oikeasti. Miten sä pystyt vastaanottamaan muita ihmisiä, miten sä pystyt olemaan muille ihmisille lempeä ja niinku, mikä se sana on, niinku, niinku compassionate on niinku se, ehkä englanniksi olisi se sana, niinku sellainen niinku ihminen toiselle, jos et pysty olemaan sitä itsellesi. Joten mä haastan sua oikeasti miettimään, että miltä sun sisäinen ääni kuulostaa. Miten sinä itse puhut itsellesi. Ja mä annan vaikka jonkun esimerkin siitä, että jos meille tulee vaikka joku epäonnistuminen tai me koetaan, että me ollaan tehty jotain, niin kuin, joku on mennyt vähän pieleen ja sitten me sätitään itseämme siitä ihan hirveästi, niin sehän ei palvele yhtään ketään. Se ei palvele sua, se ei palvele muita ihmisiä. Jos sä oot itseäsi kohtaan tuomitseva ja jopa ilkeä, niin sä oot sitä myös muille. Sä et pysty näyttämään niinku rakkautta, puhdasta rakkautta muita kohtaan, jos sä et rakasta itseäsi. Mä annan teille hauska esimerkin. Mä oon siis harjoittanut tätä tosi paljon, että miten mä puhun itselleni, ja aina kun mä saan kiinni itteni jotenkin sättimä sitten, tai jotenkin puhumassa itsestäni jotenkin vähän, mä en puhu muille ihmisille kyllä itsestäni romasti mielestäni ikinä, mutta niin kuin oman pään sisällä jotenkin tuomitsen itseäni, niin mä nykyään osaan kyllä pysäyttää sen tosi nopeasti, ja mitä mulle kävi just muutama päivä sitten, mä kaaduin portaissa. Ja mä olin silleen, niin en nyt silleen pahasti, että mulla olisi käynyt niin jotain, mutta silleen, että sattui ja niin kuin, koko mun kylki ja kaikki oli niin kuin, tavallaan siinä, että mä oikeasti niin kuin, kaaduin niihin portaisiin. Ja sitten eka ajatus, minkä mulle tulee mieleen, mä oon silleen, että ei, että vitsi, että niin Alina oikeasti niin tsemppaa, miksi sä nyt oot tällainen, niin kuin, silleen, että niin kuin, miksi sellaista tapahtuu. Jotenkin aloin silleen, vaikka siis kyse on tosi pienestä asiasta, mutta mä pysäytin itteni tossakin ja mä olin silleen, ei, että ei. Ja mä vaihoin sen siihen, että mä olin silleen, Alina, ootko kunnossa? Että ei vitsi, että mä rakastan sua, onhan sulla kaikki hyvin. Niin kuin puhuin itselleni tollaan, niin kuin mä puhuisin mun lapselle. Eihän mä mun lapsellekaan alkaisi, tai ehkä joskus saattaa tulla joku turhautuminen siitä, että lapsi kaatuu tai joku muuta silleen, no mä sanoin sulle miljoona kertaa, että älä niin kuin, tee noin tai muuta. Ja toihan tulee vaan just nimenomaan siitä, että me ei pystytä olemaan itseämme kohtaan lempeä. Jos me ei sallita jotain tunnetta itsellemme, me ei pystytä antaa sitä muille. Ja mun mielestä tämäkin on oikeasti tosi hyvä just tavallaan niin kuin vanhemmillekin ja äideille ja isille siinä tavallaan, että jos sä et pysty puhumaan itsellesi kauniiksi ja lempeästi, niin sen takia sä et myöskään pysty puhumaan sun lapselle. Jos sä et anna itses olla sellainen kuin sä oot ja hyväksyy kaikki ne osat susta, niin sä et pysty hyväksymään ketään muutakaan ihmistä sun elämässä täysin. Sellaisena kuin ne on. Ja mä en todellakaan puhu niin kuin sillä lailla, että mä olisin siinä pisteessä, että mä olisin niin kuin hyväksynyt itseni täysin, mutta mä oon sillä matkalla ja mä teen sen eteen töitä. Ja mitä enemmän mä hyväksyn itsessäni virheitä ja vajavaisuuksia, miten me ehkä se nähdään, vaikka kysehän ei oikeasti ole siitä,
niin sitä enemmän mä sallin sitä myös muissa. Ei sillä, että mä antaisin jonkun kohdella mua väärin, ei, siitä ei ole kyse, vaan siitä, että me hyväksytään itsemme, niin me hyväksytään muut, ja just nimenomaan annetaan sitä puhdasta rakkautta, mikä kumpuu siitä oikeasta paikasta. Joten lisäämällä sitä, miten sä puhut itsellesi, miten sä rakastat itseäsi, miten sä näytät itsellesi rakkautta, niin se on täysin korreloitavissa siihen, että miten sä vastaanotat muuta maailmaa, miten sä oot muille ihmisille. Joo. Nouseekohan mulla vielä mitään muita ajatuksia tästä? Niin. Mä haastan sua niin oikeasti pysäytä itsesi aina kun sä pystyt semmoisissa kohdissa, milloin sä huomaat, että sä puhut itsellesi rumasti tai sä tuomitset itseäsi. Koska jos me tuomitaan jotain muita ihmisiä tuolla, ketkä tekee, mitä ne tekee tai muuta, niin se tarkoittaa sitä, että me tuomitaan itseämme myöskin. Se on niin se sisäinen kriitikko. Annetaan sille sisäiselle kriitikolle rakkautta sen sijasta, että me kritisoitaisiin jatkuvasti. Joo. Musta tuntuu, että mä haluaisin aina, että näistä mun videoista tulisi jotenkin pidempiä ja että mä puhuisin enemmän, mutta sitten mulle tulee aina semmoinen, että okei, tästä oli enää alle 10 mittaisia mun videota aina, mutta toivottavasti saatte näistä jotain ja nää resonoi. Ja taas kerran kommentoikaa ja tykätkää ja laittakaa mulle viestiä, jos tää viesti resonoi tai tää herättää ajatuksia. Heippa!